Nukka hieno. Tää on taas tää terve parisuhde. Ylävitonen! No ei tätä enää. Mitä mä saan nyt tehdä? Sun ilme on vähän mitä vittua. Ai jaa. Nää äänet lähtee tästä kumminkin pois. Ai niin. Saa olla miten vaan. Sitten Miika tulee sitten. Ei kun mä oon savukone! Ei ku! Mulla on sun nenä. Tää murska sun nenässä. Sattuiko? Jutelkaa vaan. Silleen, ota vaan silleen, Kiva, ei toi juttelemista. Katsokaa toisen näkee syvällisesti sinne, joka käy meidän päin. Niin! Ai vittu! Ei pitäis puhua toisille eikä meille. Niin Villehän te ootte puhumassa, kun te katsotte. Tupakointi aiheuttaa impotenssia. Miltä nyt tuntuu? Seisooko? Joo. Miltä susta nyt tuntuu? Sä olet nyt iso mies. Yes. Iso. Ja kova. Tuntuu tosi hyvältä. Se ihan niinku Niin. tosi hurjalta. Joo. Sellaista se elämä joskus on. Me keskustellaan tässä Miikan kanssa nyt aika vakavasti, että mikä on sun elämän filosofia? En mä muista. En muuta. Silleen, Jutelkaa, olkaa lähempänä, olkaa kiinni. Te ootte rakentavaisia saatana. Olkaa käsistä kiinni ja... bla bla bla. Te ootte perkeleen rakastavaisia, te ootte saatana vieraan. Noniin. Nyt on kuule sellainen juttu, että... Niin, et niinku näin. Et niinku näin. Sit näin. Sit vähän niinku... Entäs sit niinku... Ja sit mitäs on niinku... sitten? Sitten vähän niinku... Lapset, näytetään tupakka. No ei, siinä on varmaan joku trikki, kun sä pidät kättä siihen edes. Niin. Et kukaan usko tommosta. Anna mä kokeen. Niin, siellä on ilmaa. Vähän ois... Musta vilkutetaan kameralle. Lopeta. Kikkeli irti! Voi vittu. Älä virnuile. Miten sä pystyt olemaan virnuilla, että haloo katoa? Ajettiin maankäyön, niin mikä tuli Se on sun koirapentua. Varmaan sä osaisitkin ajaa täällä. Retard!